Hei kaikki, tänään mä kerron teille hullun asian. Itse asiassa, se tapahtui joku päivä sitten. Eli nyt voitais aloittaa. Ensin puhutaan vähäsen. Eli siis mun nukketalosta on mennyt vähän silleen sekaisin kaikki. Ja sitten mun hahmot on mennyt ihan sekaisin. Niinku mummikin siellä mun semmonen nukke, jossa on mummi. Ja sekin on mennyt ihan sekaisin. Niin nyt katsotaan. Okei. Siis huomaasko? Siis ootas hetkonen. Voitteko täältä siellä näyttää NYT nyt siis? Pitää avata vähän ovea. Noin. Oikeesti mä pelottaa tosi paljon. Et tässä on tulossa osa 2. Joo. Oh my god. Mä taisin just nähdä, että joku liikkuu tuolla. Okei, tästä on tulossa osa 2. Joku te näette, mä oon täällä ja sitten yritetään ruokaa. Joo. Muistakaa laittaa tykkäystä ja kommentteja. Sitten mun pitää näyttää teille myös. Katsokaa näyttökistä. Ei siellä oikein mikään ollut, mutta siellä vaan sikasottu. Se vaan siinä. Niinku, miten siinä on sikasottu? Joo, mä katson mun kirjoja, mutta mä en tiedä mitä tuo nukkehuoneessa on sikasottu. Mut joo. Sitten kun tästä tulee osa 2. Ja ensi videossa voidaan nähdä sitten mut. Siis mulle tulee monta tämmöstä kauhuvideota. Mut tää on se yksi. Eli heippa!